Eli siinä on ketju, joka on tehtaalla jo tehty tälle lattavillalle käypäiseksi. Kun tässä normiketjussa niin on yksi vetolenkki tuossa välissä. Niin sitten tässä hyppyketjussa, vai skippi mikä onkaan, niin siinä on yksi ylimääräinen vetolenkki. Niin se helpottaa sitten kentällä sitä terotusta, ei tarvii niin montaa hammasta terottaa pitkälle laivalle. Ja se vissiin puhistuu ja puru vähän paremmin, että se todennäköisesti leikkoikin vähän joutuisammin. Tai helpommin. Tämä on 20 laippa, niin uskoisin, että tämä ketju ei tässä ihan oikeuksiin pääse. Mutta se testataan. Ja tässä on sitten tähän tarkoitettu viila. Ja miten se passaa sitten tähän hampaaseen. Vallarpe. Ja otetaan, minäpäs kerron tästä kohta lisää, mikä tämä on. Ja sitten tässä on tämmöinen toinen erikoinen vallarpe. Tuon näköinen on tuo profiili. Siinäpä. Joo. Hienon näköistä ketjua. Eli tässä on nämä erikoisviilat Vallorpelta. Tässä on tämä kolomio, missä on sitten tämä... Tämä ei ole ihan normaali kolomion viila. Koska tässä keskellä on tämä... Mikä myös ottaa? Sitten on Vallorpen tämä viila. Tästä mulla ei ole mitään kärryä, mutta se passasi tuohon uuteen ketjuun aika hyvin. Ja sitten on tämä paljon hehkutettu viila. Onko tämä Double Chisel ketju? Anteeksi, Double Chisel. Ei kun hetkinen, Double Square Ground. En tiedä. Erilaisia erikoislattaviiloja. Sitten toinen erikoisuus on tämmönen vapaasti hengittävä putseri. Se käy tähän 462. Mulla on vähän omat epäilykset tämän suhteen, että auttaako tämä mitenkään paljon, mutta se nähdään, kun vaihdetaan paikoille ja testataan. Sitten on tämmönen aika hurjan näköinen etulevy. Tuossa on toiminut oma tekoinen etulevy ja minä rakastan tuota. Saahanko me tällä hurjan näköisellä etulevyllä. Katsokke. Tää pakokaasu tulee niinku suoraan tähän. Sit se osuu tähän levyyn ja kääntyy sitten. Tässä voi olla ihan jäätävät äänet. Mutta tämä testataan. Eli me tietää, että tämmönen pakoputki, mikä tässä nyt on tää omat kone. Tuo lisää vientöä, kiihtyvyyttä. Ja kyllä se varmaan sitä tehokin tuo, jos verrataan siihen vakioputkeen. Kun myös se työkaveri Nikon kanssa testailtiin niitä ihan rintarinna. Ja tuo pesi kyllä se ihan mennetulle. Se huomasi ihan heti, kun lähti kaasuttamaan, että siinä on iso ero. Niin onko tällä sitten minkälainen ero toiminut omatekoisen putkeen? Kun tää on ihan erilainen. Minä vähän epäilen, että tää ei ole ehkä ihan niin hyvä, mutta sen päräkkeen sitten. Kovat äänet ainakin tullaan. Ja sitten nämä yhdessä. Onko sillä oikeasti nyt vaikutusta? Vai onko se vaan semmoista kovat äänet, niin siinä on aina tehoja enemmän. No, sitten toinen. Eli tämä pikkuinen osa. Mä oon miettinyt tätä pitkän aikaa, että pitäisi tehdä joku semmoinen sovitepalikka, että se saa sen stiilin laipa käymään tähän huskiin. Niin toi sovitepala tulee stiilin laippaa, tai niin se laitetaan eka tähän 390 ja sitten stiilin laippa päälle. Niin aika siistiä. Niin malataan ihan ensin sitä tätä stiilin laippaa tähän 390 tällä sovitepalalla.
nyt rupeaa olemaan semmoinen normaalimpi olo. Ei ole enää semmoinen pystyyn paskatettu lapamaton. Maanantaina lähdetään mehtään. Ja tiistaina me lähdetään kuotamaan isoja puita motolle. Moton kaveriksi. Niin siellä päästään käytännössä testaamaan tätä ketjua, putsaria, perkele ja sitten tätä etulevyä. Oottelinpa sitten, että pitää tässä tämmöisen pienen kiitospuheen. Eli isot kiitokset kuuluu teille, katsojille, tilloille. Minä en nyt toista ihteni, mutta minä kun olen teiltä saanut vinkkejä ja neuvoja, niin minä annan myös teillekin. Ja tässä nyt tullaan eräänlaisessa muodossa tavallaan minun kiitoksen osoitus teille. Ja sitten toinen. Kiitokset kaikille, jotka olette ollut menossa mukana. Varsinkin teille työkavereille siellä. Yksin en tässä olisi. Se on selvä. Ja toinen. Kiitokset yhteistyökumppaneille. No ei niitä hirveästi sille ole, mutta kuitenkin joka tapauksessa. Tässä on muuten 3.8 ja 8-luvinen vetorissa. Mä luulen, että tässä on 7-luvinen. Joo, eli kiitokset. Ei mitenkäs tää lähtee irti tästä. Herran aika. Ihan poropeukulla nyt tämän kanssa. Ja isot kiitokset, mitenkäs sen sanois, teille, joilta minä tillon näitä tavaroita, sahatarvikkeita. Muun muassa kiitokset Woodsmanille. Teiltähän minä ostin sen 545 FXT autotunen huski. Ja menetin melkein mielenterveyden sen takia. Mutta takuu toimii. No niin, nyt on se uusi puolimoottori tässä kasassa. Niin tää pyörii ihan hyvin, eikä ollut minkäänlaista välystä tässä. Nyt ei ole tulppa paikalla, niin pyörii herkästi. Näin. Sitten painetaan tälleen. Se menee ihan jummi. Käännetään tieltä. Kuuluu semmoinen loksaus. Se on jumissa. Se on muuten jumissa tää kone. Katsotaan tuosta pikkusen käännettä. Kuuluu mukava ääni. Oi, kato kun herkistyy. No, se kuitenkin nyt pyörii. Ja sillä uskoisin, että pystyy jopa sahaamaan. Kun sillä eteellisellä alakerralla, niin sillä ei vaan yksinkertaisesti enää pystynyt sahaamaan. Se oli niin huono. Se teki vaikka mitään kummallisia temppuja. Ja minä yritin kaikkeni, että mä saisin siitä taas sahattava. Mutta se ei onnistunut. Ja syy siinä oli se, että se veti sieltä ilmaa. Ja ennen pitkään se olisi räjähtänyt se moottori. No, ei mitään. Ei sen puolella, että... No nyt se lähti. Pitää huumori olla mukana. Koska... Enpä minä muuten olisi sitä tiennyt. Kyllähän ne 545-set joidenkin mielestä on ihan hyviä sahoja. Mutta minä en siitä tykkää. Kun mä tykkään, että se saha toimii vimosen päälle. Varsinkin semmoinen NS-ammattivehe. Joillekin se on hyvä, mutta joillekin ei niinku, mulle minä en tykkää siitä yksinkertaisesti. Niin minä nyt sahoon sen sahan loppuun. Ja katsotaan, jos siihen tulisi jatkossa jotain jonnilaista päivitystä. Siitä ei pidä nyt ottaa silleen, että minä sain huonon sahaa heiltä. Ei missään nimessä. Se on sitä huskin puolelta. Se on se huski.
Wurzmannilla on erittäin pätevä henkilökunta, joka on asiaan perehtynyt. Ja tiedättekö, mikä siinä tekee sen jutu? Että minkä takia mä nytten tässä kerron ja on innoissani, niin kehun. Se on se mielenkiinto. Kaikilla kun ei ole sitä mielenkiintoa, sitä asiaan perehtyneisyyttä. Kun tuntuu, kun minä siellä huollon puolella huolto soittelee ja juttelen, sieltä pystyy kysymään ihan mitä vaan. No ei nyt ihan milloin vaan, mutta siellä on kukaan paakin. Ja sieltä tullaan vastaus. Jos ei tiedä jotakin juttua, niin se selvitettää. Siihen on semmoinen intohimo ja palo selvittää joku asia, jos ei tiedä. Se on se juttu. Asiakaspalvelu. Tämä. Eli tämä taitaa käydä tähän vaan näin. Joo. Kyllä. Eli tämä tullaan vaan tuohon niin kuin noin. Ja se sovitepala on valmiina. Ja katsotaan passia. Ja se, kato miten hyvin passas. Vau. Wow. Eikä ole yhtään väliä. Passaako se tuo öljyreikä? Eli se on tuossa kohti. Tuossa ihan, se on ihan reunassa. Ja aika lailla reunaa tää tullaan. Kyllä. No laitetaan paikalle ja katsotaan tullaanko öljyä. Ja sitten toiselle henkilölle, jonka kanssa nyt ollaan soiteltu, juteltu niitä näitä muun muassa teräketjuista. Se on semmoista vähän hifistelyjuttua. Kyllähän normaali teräketjulle ja normaali sahalla, mikä on ihan vakio, niin kyllähän silläkin sahaa totta kai, ei siinä mitään. Mutta kun tykkää hifistellä ja haluaa sahasta semmoiseen tavallaan persoonallisen, sehän takia näitä putkia, ketjuja, kaikkia muokataan. Eihän tämähän on tosi tylsän näköinen tämä 390 vakiona. Mutta sitten kun siihen laittaa vähän korkeampaa koppaa ja sitten tätä tuplakahvaa ja putkee kaarnapiikkeä, niin tuloo sitä persoonaa. Ja voi hyvänä aika, arvatteko mitenkä kiveen alla nämä viilat on, erikoisviilat, Vallorpen nämä. Ei, täältä löytyy tämä magneetti, tätä mä oon ehtinyt muuten pitkän aikaa. On tämmöinen pikkuinen magneetti, niin sillä katossa saa kaikkia pulttia otettua pois. Meisseli laittaa kiinni, niin se magneetti menee eteenpäin. No joo, se sitten siitä. Eli näitä erikoisviiloja. Mitä normaalisti on joutunut ehtimään tuolta ulkomailta, niin näitä kaikkia sahan erikoistarvikkeita, niin niitä saa täältä Suomesta. Kuten myös tämän sovitepalikan. Näitä on pitänyt ennen tuota maailmata metästä ja sitten tulli ja verot ja kaikki mahdolliset. Niin. Ja näitä ketjuja. Tää on nyt se Square Ground. Square Chisel. Ehkä. Mä oon huono näissä. Mut kuitenkin niin. Kaikkia näitä erikoistarvikkeita saa puukaatuu.fi. Rintalan Teemu. Ja hän on myös asiaan perehtynyt kaveri. Kaataa puita ja myy erikoissahatarvikkeita. Ja asiakaspalvelu toimii. Mutta laitetaanpa sitten tähän tämä 390 tämä ketju ja tilhinlaippa paikoilleen. Äänikkästi. Mutta tässä on nyt yksi juttu. Mulla on tämä kasilovinen vetorissa tässä, niin se ei passaa ihan tähän. Mun pitää vaihtaa tämä seiskalovinen. Missä se on? Pitääkö tähän vielä se pikkuinen muutos tehdä, eli jyrs ja sit sitä laittaa pikkusen pois. Eli jotta mä saan tämän tähän käymään, niin mulla pitäisi olla aika reippaasti paljon pitempi tämä ketju. Eli se nyt ei ihan tuohon passaa. Eli minun pitää jyrsiä tätä pohjaa tästä jonnin verran. Eli pitää tätä tuota saada alaspäin.
sehän onnistuu nopeasti. Siinä on laippa ja sitten laitetaan vaan tämä lapakolle. On. Sitä reikää pitää pikkusen parata isommaksi. Eli mihinkä tämä tullaan. Tuo ketjärjestys. Kyllä se on sinne paikalle. Ihan oikein. On muuten hienon näköinen. Oh. Eikä oo. Tilhilaippa huskissa. Jes, aivan mahtavaa. Oliko meillä tässä pensu vielä? Pitäis teillä olla. On siellä pensu. On öljyä. Hyvin. Pistetäänpäs tulille. On se puristuksessa ainakin. Pitää käyttää puolipuristinta pakkaselta. Heille ottaa kummasti. Se on muuten kappion pieleen. Kyllä, se toimii. Aika hyvä. Aivan loppuva. Eli tuommoiset muutokset pitää tehdä sitten tähän laippaan, että tämä saa tähän huskiin käymään. Ja oikein hyvin antaa öljyä, siis tosi hyvin. Tuohon seinällekin roisko ihan kunnolla sitä. Siihen se antaa hyvin sitä öljyä kyllä. Ja huskissa. Sitten tämä 462. Tässä tilanteessa mä laitan vaan putken paikalle, kuunnellaan ne sävelet. Mä sitten laitan myöhemmin tämä putsari. Kun rupeaa vähän jäätymään paikat, niin minä katson vaikka vähän liedommalla kelillä. Se pitäisi nyt pitää sitä. Mutta kuunnellaanpa sitten sävelet vielä tällä oma valmistisella putkella. Ja kummalla on paremmat sitten. Pistetään myös kääntiin tämä. Puolipuristi on pakkasella aika hyvä. Hyvä olla, eikö se tuo puolipuristi jäätynä kiinni? No, ei haittaa, kokeillaan. Antille pensua. On, mulla on aina pensua tankissa. No, tankki täynnä. Ensimmäistä kertaa käyn sitä munien välissä. Se on teillä ahtasotilassa parempi. Thank you.
Siinä oli äänet. Nyt tällä omalla putkella. Sitten laitetaan tämä. Ja kuunnellaan sävelet. Eli se jotenkin tuntuu, että kun tämä tavallaan pakoputki, tilavuus pienenee, niin se jotenkin tuntuu, että se ehkä edesauttaa sitten niihin tehoihin tai vääntöihin tai mitä onkaan. Koska silloin kun mulla oli se vakio putki, se etulevy, mihinkä mä olin vaan ne kaksi pilliä laittanut, niin tuntui, että siinä ei ollut samanlaista potkua. Mutta hetki kun laittaa tämän etulevy, niin putken tilavuus pienentyi ja siihen tuli potkua. Niin se voi olla osa syy. Mulla on se tavallaan tämä reflektori täällä paikoilla. Mä otin tuosta 661 sen pois, niin siinä ei ollut samanlaista henkeä. Siis tää käy niinku ihan just tää. Tää on ihan samanlainen kuin tää minun peltilevy. Tämä näin. Tämä mä ihan otin niinku peltilevystä ja piirsin vaan viivat ja mirkkelillä sitten ajoin suoraksi. Tai et se passas tähän. Aika hyvin se passakin. Tää on aika paksua metallia, onko tää terästä. Niin tää on ihan hyvä, että tää ei taipuile. Ja tää etu on vahvaa. Et se ei kyllä sitten haittaa sinne, vaikka se ottaa puuhun kiinni, niin se ei kyllä sitä anna periksi. Mut tää passaa tähän niinku ihan presiis, jos vois tälleen sanoa. Noin ja sitten mä tänne yläpuolelle ehkä laittaisin pitemmät pultit. Pitäisiköhän laittaa? Pitää. Kato, kun tää on sen verran paksumpi. Niin nämä omat pienet pultit ei käy oikein hyvin. Mutta tämän mukana näköjään tulikin tämmöset vähän pitemmät pultit. Joo, kyllä. Niin on. Nämä on vähän pitemmät. Mikä on ihan hyvin järkevää. Pistetään nämä paikoille. Näissä on Kionnilla ne kierrelukit olaamiin. Ihan ok. On tää oikea työkalu tässä. Oli vähän liian pieni tuo. Ui, se passas siihen. Ah, minä ennenkin sanon, että se kylmiltään sää käyttää, mutta sama kuin avantouinti. Ui. Siinä on se paikoillaan. Aika nätin näköinen. Pitää kuule sanoa. Ihan jäätävät äänet näiden kuulosuojaimiinkin läpi itse. Mutta ei välttämättä huono. Ja sen näkyy sitten tiistaina, kun lähdetään sahaamaan motolle puita. Saattaa se motoukkokin ihmetellä siellä kopissa, että no nyt on pojilla mopoikä tullut takaisin. Ja kunhan myö tämän suohan paikalle vielä, hengittää vähän paremmin. Niin mielenkiintoista nähdä sitten. Ja mitenkä paljon se vaikuttaa siihen bensankulutukseen. Ja tässä on vielä tämmönen juttu. Kahtoke. Osta jopu, niin ei huolet lopu. Kaverilta sain synttärilahjaksi. Ne oli ja meni jo aikoja sitten, mutta. Sato ohi ajamaan näin, että hiippusta tulla savua, niin ajoin pihaa. Ja siellä se oli mökkiä lämmittämässä. Niin hän antoi sitten tämmöisen. Niin tässä on hirveet puristukset. Mä en ole missään saassa tuntenut näin kovia puristuksia. Jopu.
Kiitos kaverille. Sitten tässä tuli vielä toinen erikoisuus. Mulla se on tiellä. Mulla on... Eikö ole hieno? Tästä. Steel 031 AV. Tämä minä sain teiltä kahtojilta. Tai kahtojalta. Antoi semmoisen kirjeen vielä mukaan. Niin sitten kun tähän lähdetään panneutumaan tuohon joppuun tarkemmin, pistetään ne kuntoon, niin minä loin sen kirjeen teille. Siitä on jo aikaisesti tuli syksyllä vai loppukesästä, mutta. Hieno kirje oli. Mukaan olen lukka. Kiitos. Ja tästä sahasta minä yritän tehdä hyvää, että mä en jää hyllyyn. En minä mitään näitä sahoja niin kuin sille myy, että se on semmoinen keräilijäluonne ja tykkään katsella niitä. Se on semmoinen minun oma paikka rauhoittua tielle. On sille ympäröity tavallaan sillä omalla jutulla. Eli isot kiitokset Teemu Rintalalle puukaatuu.fi. Sieltä löytyy kaikki nämä sahan erikoistarvikkeet, putket, putsarit, ketjut, viilat, mitä onkaan. Ei tarvi enää metästä ulkomailta. Ne löytyy nyt tieltä Suomesta. Mä laitan se linkin tonne vaikka lisätietoihin tai siihen tekstiin. Ja iso kiitos Bootsmanille. Teiltä on suona paljon hyviä neuvoja, saatarvikkeita, varusteita, kaikkia. Niillä ollaan päästy eteenpäin tässä kovassa työssä. Tai se nyt ennen niin kovalta tunnu siihen tottunut, mutta kuitenkin niin, pystytään jatkamaan. Ja se on teidän ansiota tekemään tätä työtä. Ja nimenomaan vähän saamaan näistä sahoista vehkeistä persoonallisempia. Siitä minä tykkään. Kiitos. Ja toista nostetaan teille hattua. Hyvä. Palataan. Seuraavaksi on niitä puunkaatoja. Mua annan tänä mennä ennakkoraivoille. Siellä on moto ollut jo useamman päivän kuviolla, mutta me ollaan tehty hehtaareita sinne valamitteksi. Niin mua annan tänä suohon ne loppumaan, ne kiireelliset ennakkoraivut, niin pystytään keskittymään sitten tähän puunkaatoon. Ja ennen kaikkea tähän harrastukseen. Harrasteluun. Ja nyt kun tosiaan on tätä lentsoa ollut, niin on ollut aikaa vähän tehdä taas tätä filmejä. Hyvä. Palataan. Ja kiitoksia vielä. Ikinä ei voi kiittää tarpeeksi. Se on paljon helpompaa pitää tämmöinen kiitospuhe kuin sitten semmoinen toisenlainen puhe. Tullut semmoinen positiivinen mieli. Ja toivottavasti tullut teillekin sinne positiivinen mieli. Hyvä. No, palataan. Perkele, missä se valo katkaisi nyt on?